Näin päättyy lauantai-illan ottelu ja me 3 pistettä lähtee Ouluun Kärppien matkaan. Lopputulos 1-3 tänään illan kakkostähti alumnin mielestä ja samalla myös sitten meidän junioreiden mielestä illan viihdyttävin pelaaja Otto Kivenmäki. 3 erää takana, tilanne 1-3. Kommentit Otto ottelusta ja onnittelut viihdyttävimmän pelaajan tittelistä. Kiitos. Joo. Alku maksoi vähän liikaa, että siinä on olla hereillä, että se nyt ratkaisi tämän touhu sitten. Kärpät ensimmäisen erän jälkeen maalintekoon ei päässyt, siinä Saku Salmelan kavellus sitten kavennus yhteen 3, niin asian peli kyllä parani huomattavasti ensimmäisen erän jälkeen. No joo, se alun jälkeen alettiin sitten pelaamaan ja saatiin vähän kiekollispeliä ja päästiin omista pois, niin sitä kautta se vähän parani. Tänä joka tapauksessa Oulun nuo pisteet lähtee ja nyt alkaa valmistautuminen ensi viikkoon. Siellä on tiukka rutistus ja kolmen matsin viikko, niin mitä tästä matsista Otto opitaan? No ehkä, että ollaan siinä aluksi valmiina. Et ei parani antaa kyllä 3 maalijohtoa, se on vaikea saada kyllä kirittyä. Kiitoksia. Kiitos. Näin, kiitoksia Otto Kivenmäki ja tuttuun tyyliin.